Aa, täällähän sinä. Ani ja sitten menoksi. Hiton. Paskiaine. Varsinhan se paskiaisi nämä tientukot, etanat. Ja eivät osaa edes ajaa. Ajaa kunnolla. Vaan tukkivat hiton tien matelemalla. Juu. Tuota noin. Ja täältä menisimme ajaa ohitte. Näin jälleen kaasupohjassa mennään. Mitä tuuriaa hidastella. Tuosta noin. Tästä näin, tänne kaasupohjassa. Okei. Minäs päin se nyt on? Pipi. Kipee. Kipee. Tuossa. Tuolla. Saatiin samaa se kuin veljelläkin. Mitenköhän mun veljellä, Kiniveljellä menee? Hän on uudessa kaupungissa. Tai toisessa kaupungissa, jona se on reissus, niin, tai lomalla vähän niin sanotusti. Niin. Did you want me to perform? Better than new. Noin. Mun ja Jinin yhteiselle tilille. Noin. Noin. Mukavasti. Rahaa jo siellä. Ja täällä on nyt jotakin. Martinin. Ja.
tehdä vähän bisneksiä. Ja sitten joo, sitten pikku automyyntihommeleita ja sitten pientä keikkaa ja muuta. Kauppa, keikkoja, ryöstelen vähän tiedän rahaa ja sitä rataa. Juh. Että sellaista. Toivon, että veljeni pärjää siellä toisessa kaupungissa. Se oli vähän katteleman toisen kaupungin meininkiä. Ja mä jatkan täällä kaupungissa. Sen aikaa, kun veljeni on poissa. Ja joo.